Hallitsiko jättiläiset ennen maailmaa? Suurin osa ihmisistä sanoo heti, ei tietenkään. Mutta miksi jokainen muinainen kulttuuri kertoo samoista olennoista? Valtavista ihmisistä, jotka hallitsivat maata ennen meitä. Raamattu puhuu nefilimeistä. Sumerilaiset kertoivat anunnakeista. Ja muinaiset skandinaavit varoittivat jötneistä, jääjättiläisistä, jotka elivät vuorten ja jäätiköiden keskellä. Satoja tarinoita eri puolilta maailmaa, ennen kuin ihmiset edes tiesivät toisistaan. Sattumaa vai muisto todellisista olennoista, jotka joskus kävelivät maan päällä. 1800-luvulla Yhdysvalloissa ja Etelä-Amerikassa löydettiin useita jättiläisten luita. Lehdet julkaisivat kuvia, mutta ne katosivat pian. Sanotaan, että Smithsonian instituutti takavarikoi ne ja hautasi tapauksen, mutta monet väittävät, että jotkut fossiilit vietiin pois ja että todisteet poistettiin historiasta. Jos mitään ei ole salattavaa, miksi kaikki nämä löydöt katosivat? Ehkä jättiläiset eivät olekaan pelkkää mytologiaa. Ehkä he olivat täällä ennen meitä.